Tadam, Rahapodin jakso 288. Yes. Tänään harvinaista herkkua tarjolla. Me päästään nimeämään uusi kupla. No niin. Volkswagen-kupla, Hitlerin kosto, mitä muita sillä? Ei se vai? Semmoisesta riemukuplasta ei ole kyse tänään. Okei. Eikä mä en tiedä paljastetaanko ihan sitä vielä. Onko tämä sun Twitter-kupla sitten? Kun sulla on niin tällaiset niinku, tyylilasit päässä ja logolippis. Ne on imagolasia ja tää on product placementti. Okei. Mutta sekään ei liity tähän. Saat sä jotain sponssia nyt työnantajaltamme, kun sulla on se lippis? Katsotaan. Mulla on taas sellainen fiilis, että mä oon jäänyt jostain paitsi. Mulla on sponssi lakana tässä. Niin. Sulla on tommoset makuhuoneet, samettiverhot siellä. No joo, tai mitä lie. Mutta semmoinen meidän studio nyt tänään on. No niin, juuri näin. Mutta tästä olisi idea nimetä tämä keskarikuplaksi, mutta ei vielä paljasteta, mikä tämä kuplan nimen syntyhistoria on. Mutta ehkä se, että keskarista ei ole kyse siitä keskioluesta. Eikö? Ei. Se kuulostaa, että keskari, okei, johtuu siitä, keskioluen kupla. Ei ole, keskioluet ei ole kupla. Ja keskiolueista, kun puhutaan, tai oluista kun puhutaan, niin tulee mieleen Otan olut, joka on sattumoisin hyvin ajankohtainen tällä hetkellä. No mä ymmärrän minkä takia. Mutta se ei liity siihenkään. No se ei liity siihenkään. Se ei ole kuplaantunut niin paljon tässä. Ja mutta jotta me ymmärrettäisiin tätä kuplaa, mikä on tähän nyt syntynyt, mikä me nimetään, niin käydään nopea recappi historiasta, millaisia kuplia on ollut. Eli jos me nyt lähdetään tästä, mennään nyt sinne, jonne te ehkä kaikki muista, mutta osakemarkkinat kuitenkin. Osakemarkkinoiden kuplista. Ei mennä sinne tulppanikupliin, sinne 1600-luvulle ja Hollantiin, se on liian kaukasta. Sieltä nyt ei haeta sitä analogiaa, mitä nyt tapahtuu. Eikä vuoteen 29kään. Mutta musta maanantai. Oli joku kupla. Muistatko Martin siitä yhtään mitään? Joo, se musta maanantai 2.0, eli se ensimmäinen oli silloin 29, niin vuoden 87 oli tällainen musta maanantai 2.0. Ja siinä oli vähän tällaista hurlum hei jaksoa takana lähes no itse asiassa ei ollut kuin 5-6 vuotta pörssinousua tällaisen niin kuin inflaation jäljiltä, inflaatiokraaterista ponnahtanut uusi hurlum hei jakso, joka päättyi sitten mustaan maanantaihin vuonna 87 syksyllä. Ja siinä oli, sitten kun sitä on vähän niin kuin avattu, niin siinä oli sellaista mielenkiintoista jännää, että perjantaina, kun markkinat meni kiinni, niin oli ihan järjetön niin kuin epätasapaino johdannaismarkkinoilla. Eli se kupli siellä koko viikonlopun ajan. Ja just näin. Ja sitten maanantaina niin oli sitten vähän kiire nämä johdannaismarkkinat. Se oli ensimmäinen kerta, kun johdannaismarkkinat nähtiin tällaisena kuplan posauttajan niin kuin amplifierina, tehostajana. Et se oli ihan selkeää, että siitä opittiin taas vähän jotain. Niin, uusi juttu, mikä kiihdytti markkinat ekstaasiin ja pam, bileet loppu. No mutta hei, siitähän heti perään, about 20 vuotta tai jotain, tuli dotcom-kupla. No 10 riittää, mutta joo. Ja sen nimen perusteella dotcom-kupla, tämä on aika naseva nimi, mutta se kertoo, että mistä on kyse sitten, että siihen aikaan, sanotaan 95 eteenpäin, oli monta kasvun vuotta näitä uusia dotcom-firmoja, eli nettifirmoja, millä oli yksi PowerPoint-esitys ja internet-osoite, .com. Niin niitä tuli kuin sieniä sateella. Kyllä. Ja osa näistä kasvoi infernaalisesti, osa oli ihan hyviä, mutta sinne joukkoon alkoi pesiytyä kaiken näköisiä dotcom-firmoja, jotka oli siellä mukana ja kukaan ei enää pystynyt erottaa, että näistä tarinoista, mikä tarina tästä on totta ja tarua. Ei. Ja tämä kupla kasvoi. Ja siellä seassa tosiaan oli sellaisia firmoja kuin Amazon.com, Yahoo.com ja näin poispäin, mutta siellä oli myös tällaisia firmoja kuin Riot E, siinä ei ollut .comia,
interaktiivinen saatana, ei kun satama, anteeksi, ja muita tällaisia IT-toimialaan liittyviä lafkoja. Puhutaan myöskin Suomessa IT-kuplan puhkeamisesta. Ja se oli sitä aikaa, kun Yahoon PE-luku oli 900. Ja sitten kun tällaiset vanhat vaarit, niin kuin tällaiset seneilit, mistään ymmärtämättömät tyypit, kuten Warren Buffett ihmettelee, että millä logiikalla toi nyt on noin, niin vastaus oli, it's the new economy, dummy. New economy. New economy. Niinku, tämä on, kato, ei tarvitse tehdä tulosta, kato, kun tulokset on tuolla tulevaisuudessa, ja ne tulokset onkin sitten niin kovia, että se on ihan ok, jos se PE-luku tänään on 1000. Miten tulee kuulostaako tutulta? Miten vähän semmoinen fläsäri siitä, että ainoastaan kasvu on tärkeintä, tulos tulee myöhemmin, pitää saada asiakkaita, käyttäjiä, vain se kasvu merkitsee. Kyllä. Ja tämä oli .com-kuplassa 9900, mutta se nyt ei päättynyt hyvin. Osaltaan siinä oli myös se tämmöinen ihan ihmeellinen bugi, minkä Bill Gates oli tehnyt. Hän kun oli koodannut MS-DOS ja myöhemmin Windowsi, hän oli unohtanut siitä, että kun päivämäärä merkitään ja vuosisata... Laitetaan nyt tämä Bill Gatesin, niin syyksi tämäkin asia. Niin, kun vuosisata vaihtuu, niin se pitäisi myös olla jollain tavalla tässä tietokoneeseen syvälle ammutussa päivämäärässä, joka kontrolloi kaikkea sen tekemistä. Joo. Niin se vuosisata puuttui siitä, että siinä oli vaan 99 vuoden jälkeen se nollaantui, tuli uudestaan 00, mutta ei kerrottu, että se oli 2000, 2000, vaan se niinku oletti, että se palaa siihen 1900 takaisin. Niin. Ja tätä pelättiin. Kaikki organisaatiot varautuivat ihan älyttömästi siihen. Joo, siis pari vuotta ennen, niin sitähän puhuttiin tästä 2KY, tai miten se nyt lausuttiin? Y2K taisi Y2K, joo, bugista, ja ihmeteltiin, että tippuuko lentokone taivaalta, ja kaikkea muuta. Ja kyllä siinä niin kuin hartiavoimin tehtiin, konsulteilla niin kuin tulot kasvoja, tehtiin hartiavoimin duunia, että perattiin niin kuin läpi ja katsottiin, että onko täällä jotain. Ja ei mennyt montaa kuukautta sen jälkeen, kun se uusi vuosituhat oli alkanut, huomattiin, että mitä ei tapahtunut, että turhaan tehtiin, projektit loppu, haippi loppu, ruvettiin perkaan niitä tarinoita, tarinoista ei ollut paljon enää jäljellä, ja pam, kupla räjähti. Joo, parhaimmillaan niin Dilbertissä oli hyvä tällainen strippi, missä tällainen yksi näistä hahmoista Dilbertissä, jolla oli päättänyt, että se laittaa hiukset ponihäntään, niin sitten tuli 2 liituraitaa sanaa, että hei, we want to buy your .com company. Ja sitten se sanoi, että what are you talking about? I'm just an engineer with a cool ponytail. Ja siihen sitten liitoraidat, we like to get in early. Ja tämä kuvastaa mun mielestä niin kuin pähkinänkuoressa sitä tilannetta, missä, ja siinä niin kuin hurlumheissä, missä elettiin niin kuin silloin, kun se lähti sitten lapasesta. Ja rahoitusalalta jengi lopetti hommat ja lähti perustamaan .com-yhtiötä. Muun muassa muistat sä, että oli myöskin sitä, että sitä tehtiin paitsi sen takia, että halusi tehdä 1000 kiloa rahaa, niin sen takia, että ei tarvinnut pitää pukua teissä. Se on totta. Että ja rahoitusalalla niin oli sitten niin kuin Goldman Sachsissa ja JP Morganissa ja kaikkialla, niin sieltä loppui tämä pukupakko ja jengi sai tulla vähän niin kuin, näyttää vähän hipiltä ja tämä oli kaikki ihan ok. Sitten kun tämä .com-kupla posahti, niin sitten no niin kuin party's over, put the suit back on. Niin siellä oli maksimissaan oli joku tämmöinen pieni poikkeus, Casual Friday, ja sait jättää kravatin kotiin. Joo. Yes, mutta hei, kupla posahti, sen jälkeen otettiin vähän aikaa happea, mutta... 10 vuotta otettiin happea. 10 vuotta. Ja sitten alkoi seuraavan kuplan rakennus. Se ei tapahtunut ehkä niin paljon täällä Euroopassa, mutta Jenkeissä, kyllä ne on viihdemaailman ihmisiä, ne osaa tämmöiset haipit tehdä. Kyllä. Ja siellä oli sitten seuraava kupla rakentumassa, Subprime. Juu. Siellä ajateltiin, että kun paskaa paketoidaan nättiin pakettiin, niin se jotenkin se niin kuin muuttuu joksikin muuksi. Eli
Eli kaikkea shaibaa tungettiin lahjapakettiin, heitettiin kiiltävät paperit, narut, strösselit, onnittelukortit. Tämä myytiin markkinoille hyvän hintaan. Kyllä. Ja tätäkin bilettä jatkui hetken aikaa. Joo, eli siinä tosiaan oli kyse siitä, että asuntolainat arvopaperistettiin. Eli otettiin niin kuin markkinoilta niin kuin asuntolainoja ja sitten niitä niin kuin pankkien taseesta periaatteessa. Ja sitten ne paketoitiin tällaisiksi niin kuin hyvälaatuisiksi lainoiksi, jossa oli niin kuin pelkästään niin kuin hyviä asuntolainoja takana, eli siellä joku miljonääri oli ostanut jonkun linnan ja ottanut siihen 10% vipua ja varmasti tulee rahat takaisin ja no hätä. Ja näitä laitettiin sitten 50 000 yhteen pakettiin ja myytiin markkinoille arvopapereina. Ja sitten oli niin kuin kaikkea siltä väliltä ja sitten hän niin kuin loppupäässä oli sitten miljoonalainat, jotka oli annettu kodittomille, tai siis siihen pisteeseen asti kodittomille tyypeille, jotka oli sitten mennyt ostaa jostain niin kuin miljoonakämpän itselleen ja pahimmissa tapauksissa varmaan niin kuin jopa koirille, että kaikilla periaatteessa, joilla oli jonkunnäköinen sotu, niin niille tungettiin niin kuin siis $1 miljoonaa käteen ja sanottiin, että osta itsellesi kämppä. Ja riitti, että koira laittoi tassun merkin siihen kauppapapereihin. Niin... Joo, ja sitten niin kuin, tämä niin kuin jäteongelma, niin sekin paketoitiin sitten. Laitettiin 50 000 sellaista lainaa yhteen nippuun ja laitettiin niin kuin hieno presis päälle ja kiiltävä paperi ja näin. Ja sekin sitten myytiin markkinoille paremmalla korolla. Myytiin markkinoilla ja sitten markkinat tajusivat, että hetkinen, nyt täällä on tämmöisiä instrumentteja, niihin voi laittaa vaikka johdannaisiakin vielä mukaan. Jotka sitten saatiin sielläkin paketoitua tämä. Joo, ja kaikki oli, ja sitten siihen tuli mukaan näihin juhliin, niin tuli sitten tällaiset luottoluokittelijat tuli mukaan ja löi leimaansa pöytään, että joo, tämä on AAAta kaikki. Nekin halusi olla paketoimassa tätä shaibaa uudella tavalla. Joo, ja sitten kun jossain vaiheessa todettiin, että hei hetkinen, että itse asiassa tämä lainanottaja, niin se on koira tai se on kuollut tai se on kadonnut maan pinnalta tai jotain muuta, että mikä on todennäköisyys sille, että tätä laina ikinä maksetaan takaisin, niin todettiin, että no ei se mitään, että hei, että meillähän on se kämppä vakuutena, että no problemo, ja sitten jossain vaiheessa tajuttiin, että hetkinen, että näitä kämppiä on rakennettu kuin sieniä sateella niin kuin keskelle erämaata, ja siellä ei asu kukaan, että kuka haluaa sinne muuttaa, mikäköhän näiden niin kuin vakuuksien markkina-arvo on, ja sitten joku tajusi, että ei hemmetti, että tämähän on ihan, eihän tässä ole mitään arvoa, että nämä on itse asiassa seissyt tyhjillään tämä miljoonan dollarin asunnoista koostuva asuinalue, niin on ollut seissyt tyhjillään viimeiset 5 vuotta, ja siellä ei muuta kuin kojotit asustele siellä olohuoneessa enää, että siis kukaan ei halua niitä ja kenellekään ei ole sitä rahaa ja se on niin kuin nolla-arvosta. Ja sitten lopulta tämäkin kupla puhkesi. Juuri näin. Mutta se itse asiassa laittoi sitten alulle tämän keskarikuplan. Eli tämä keskarikupla, näette sitten dotcom-kupla, subprime-kupla, ehkä tämä musta maanantakin, vähän niin kuin nasevia termejä, keskarikupla, joo. KK, joo. Niin toimii hyvin. Mutta jos taisi keskuspankkirien luoma kupla, niin se ei olisi yhtään näin seksikäs nimi, mitä me ollaan keksitty tälle. Ei. Ja sen takia, koska me ollaan Rahapodissa, niin me ei hienostella asioilla, vaan me vaan keksitään nämä uudet nasevat jutut, jotka sitten niin kuin ui ajan kanssa historiankirjoihin. Niin. Nytten, jos olette tekemässä uutta painosta kaikennäköisistä kuplista, voitte laittaa keskarikuplan huoletta sinne. Joo, laittaa sinne, että seuraavassa painossa tulee sitten tästä keskarikuplasta. Eli nytten, tästä oli 13-14 vuotta tästä subprimeista, nytten on kasvanut tämä uusi kupla uusiin korkeuksiin, ja nyt me ollaan käyty siellä kuplan huipulla vielä. Hyvällä todennäköisyydellä me ollaan käyty siellä kuplan huipulla vielä. Takuta me ei tietysti anneta tässä. Ei tietenkään. Mutta nyt näyttää sillä tavalla, että markkinat on jo sen verran kyykännyt tässä,
ja seuraavaa mietitään, että onko se pulkkamäkeä alaspäin, joku väliaikainen rekyyli ylöspäin vai mitä tulee tapahtumaan. Mutta nyt on oikea hetki nimetä tämä jo keskarikuplaksi. Kyllä. Keskuspankkiirien aiheuttamaksi kuplaksi. Kyllä, joka siis sai käytännössä alkunsa subprime-kuplan puhkeamisesta, koska silloin siemenet kylvettiin. Siemenet kylvettiin siinä, rahaa meinasi loppuun markkinoilta. Finanssikriisissähän kysehän oli siitä, että kaupalliset pankit ei uskaltanut tallettaa, kun siis pankeillahan on välillä niillä on niin kuin ylimääräistä rahaa yhden yön yli, välillä niillä on vajetta, jolloin ne pitää lainaa jostain sitä rahaa yön yli ja toisaalta tosiaan sitten ylijäämää ja tallettaa jonnekin. Ja tavallisesti pankit lainaa ja lainoittaa toisiltaan. Mutta siinä sitten finanssikriisin ympärillä niin vuonna 2008 vuodenvaihteessa niin alettiin tekemään tällaisia uusia maailmanennätyksiä siitä, miten paljon keskuspankit työnsi likviditeettiä markkinoille. Oho. Eli se johtui siitä, että nämä kaupalliset pankit, niin kuin Handelsbanken, ei uskaltanut lainaa Nordealle, eikä Nordea uskaltanut lainaa Danskelle. Ihme meininki. Eikä City JP Morganille, eikä Goldman Sachs Nordealle ja ristirasti. Mikään pankki ei uskaltanut enää edes yön yli laittaa talletuksensa kilpailijalle. Siis ne on nyt samoja kavereita, eilen kävit niiden kanssa katkarpa voileivällä lounaalla tuolla. Kyllä. Killistelit siellä champagnea. Ja seuraan päin sä et uskalla lainaa niille pennijeniä. Ei. Ja silloin keskuspankit päätti, että no hyvä on, tungetaan sitten likviditeettiä markkinoille, että ei huolta, pidetään tämä systeemi pystyssä. Ja Martti Hetemäkihän kävi silloin vuodenvaihteessa, hän kertoi siitä, että hän kävi vuodenvaihteessa silloin Jenkkilässä ja silloisia Treasurien ja keskuspankin pääjohtaja tapaamassa. Ja molemmat sanoivat, että joo, että meillä oli ongelma, mutta se on nyt hoidossa. Se oli silloin vuonna 2008 tammikuussa. Ja mitä siinä sitten kävikään? No, siinä kävi niin, että se raha meinasi loppua markkinat kokonaan ja sitten tämä raha haihtui tuhkana tuuleen luottotappiona tietenkin ja siitä sitten niin kuin keskuspankki katsoi Kiinaan päin ja ei kun Japanin päin ja totesi, että ei hemmetti, että taloushan menee niin kuin oikeasti jonnekin syövereihin, jos me ei keksitä jotain. Ja sitten hei, tiedättekö te mitä? Me pyydetään sitä Bäkkäri Janne survoa sinne niin kuin 1000 miljardia sinne meidän omalle tilille. Naps, enter. Ja sitten me ostetaan sillä ihan niin kuin kaikkea, mitä liikkuu niin kuin valtion paperia pois markkinoilta. Niin, että ne rahat, jotka on näin ollut sijoitettuna, niin ne joutuu löytämään uuden kodin. Uuden kodin? Okei. Okay. Ja sitä sitten on jatkunut 14 vuotta. Koti on vieläkään löytynyt. Ja puhutaan siis siitä, että silloin kun keskuspankki tosiaan ostaa näitä papereita sieltä, niin ne valtiolainat menee keskuspankin taseeseen ja sen takia niin puhutaan siitä, että keskuspankkien taseet on noussut ja kasvanut ihan uusiin sfääreihin ja se on EKPn tase on nyt 8500 miljardia ja euroa ja Fedin tase 7800 miljardia euroa ja joku voisi sanoa, että kun markkinoille on kaadettu tällainen määrä fyrkkaa, niin se on voinut ehkä vähän vaikuttaa sitten näihin osakemarkkinoihin. Okei, no tämä nyt on ihan selkeä homma. Siis sillä tavalla selkeä homma, että oli kriisi, siitä lähdettiin ulos jollain tavalla, mikä oli näin jälkipäin katsottuna väärä. Niin siis huomaa, yksikään taho, ei firma eikä henkilö joutunut Jenkkilässä boseen siitä subprime sotkun selvittämisestä. Eli veronmaksajat otti koko hitin itselleen kaikkinensa, koska kriittisiä pankkisysteemeitä ja kaikki ne, jotka oli vetänyt niin kuin kaksinkäsin
double digit miljoonia itselleen, niin ne pääsivät kuin koira veräjästä ja nauraa varmaan vieläkin siellä jossain Karibialla. No todennäköisesti nauraa. Joo, ja nauraa, tiedätkö miksi? No. Tämä keskarikriisi on myöskin synnyttänyt uuden subprime-kriisin. Ai. Siellä on taseessa taas erinäisillä pankeilla vaikka mitä, tietenkin, koska ei jouduttu vastuuseen. Mä kysyn sulta näin, että jos sä oot Citibankin toimari ja Jenkkilässä ja huomaat, että hei, että tuossa edellisessä subprime-kriisissä, niin eihän kukaan joutunut siitä mitenkään vastuuseen. Ja jos mä oon 5 vuotta jaksanut olla näissä hommissa, niin tehdäänpä nyt vaan tulosta ja aletaan taas paketoimaan paskaan nättiin pakettia myymään markkinoilla. Jos sitä menisi, ja sitähän menee, koska korot on ollut negatiivisia, niin tämä niin kuin asuntolainat on ollut periaatteessa ainoa vaihtoehto, mistä sä saat normi NS-kiinteätä korkoa tuottoa. Ja näin ollen sinne on synnytetty nyt sitten toinen mokoma sitä yhtä samaa shaibaa kuin aikaisemmin. Mutta tämä on kuitenkin keskarikupla, koska kaiken ytimessä on määrällinen elvytys, eli se, että pankit tosiaan keskuspankit ostaa sitä, imuroi markkinoilta pois sijoitettavia vähäriskisiä kohteita pakottaen ihmiskunnan oikean varallisuuden uusiin vaihtoehtoisiin kohteisiin, kuten kiinteistöt, hedge-rahastot ja osakemarkkinat. Okei, nyt on tullut näitä lieveilmiöitä, nyt on tullut se kupla, me ollaan ehkä käyty siellä huipulla. Ja se kupla sai vielä enemmän vauhtia sitten totta kai tästä surullisen kuuluisasta koronakriisistä, joka tuli sitten ihan randomisti ja laittoi sen vielä niin kuin afterburnerille, jolloin niin kuin keskuspankki sitten tarttui siihen ainoan tuuliin, mitä sillä on, ja se, että hei, no ostetaan sitten vielä kovemmin ja enemmän ja paljon ja niin kuin, jyrkemmin näitä lainoja pois markkinoilta. Mutta me tiedetään nyt, mistä tämä kupla aiheutuu. Keskuspankkirit. Kyllä. Eli tämä nimetään keskarikupla, tämä on heidän aiheuttama kupla. Sitten nämä lieveilmiöt, niistä voidaan olla montaa mieltä, mitä ne oli. Mutta miten tästä kriisistä nyt kävellään ulos? Me tiedetään, miten se on niinku aiheutettu, ja nyt joku kärsii. Yleensä silloin, kun tulee kupla, tulee kriisi, se on krapula, se on pahadarra, tuleeko rysäys, tuleeko semmoinen loivempi taantuma, lama. Miten tästä kävellään ulos? Mitä historia meille kertoo? Mitä niin kuin jenkit tekee? Mitä euroalueella tehdään? Tämä on pelottava tilanne käytännössä. No, tämä on pelottava tilanne ja nyt sitten Rahapodi kertoo, miten tässä tulee käymään. Ja tähän menee niin kuin just tasan tarkkaan näin, kun me tässä... Onko meillä pelikirja jo valmiina, että keskuspankit teki kuplan, nyt se on niin kuin puhkeamassa, jo puhjennut, me kerrotaan, miten nämä askelmerkit tästä etenee. Joo, ja sanotaan nyt vielä, että tämä siis voi pomppia tässä, nyt on torstai 18. päivä toukokuuta, niin tämä voi pomppia tässä vähän saman tapaan kuin silloin, kun .com-kupla puhkesi, eli tullaan niin kuin alas paljon ja sitten mennään ylös 40% ja sitten tullaan taas alas, mutta alas on siis tämä suuri suunta tässä kuviossa, mutta joka tapauksessa me ollaan keskitytty niin paljon kaiken näköiseen tällaiseen ikävään, niin nyt yritetään niin kuin löytää jotain niin kuin positiivista tai niin kuin eteenpäin katsovaa, että ei niin kuin deppi iske niin kuin ihan juuri kaikkiin meihin kuulijoille, jotka hyppää ikkunasta ulos. Ja näin ollen, niin tässä nyt sitten meidän ehdottoman virheetön ennustus, joka siis on niin kuin käsikirjoitus sille, että miten tässä tulee käymään. Onhan meidän disclaimerit konniksessa tässä. Eikö näissä ole? Ja näissä jaksoissa aina. Alussa ja lopussa. No sit jos on, niin sit aina palava. No niin. Jenkit tulee todennäköisestikin tekemään kaiken oikein, eli Fed. Eli se reagoi oikealla tavalla, niin kuin se on nyt sanonut. Se pistää tämän määrällisen elvytyksen jäihin, pistää sen niin kuin pakittaa sitä ja alkaa nostaa korkoja. Ja toisin sanoen keskuspankki Jenkkilässä tarttuu inflaatioon ja lähtee taistelemaan sitä vastaan. Niin ottaa niskaperse otteen, eikä kaihda sitä, että korkoja nostetaan, jos tarve on. Juuri näin. Ja näin ollen, niin se tulee hillitsemään inflaatiota, siitä seuraa jonkunnäköinen subprime-kriisin poikainen, mutta siis se on pakko
tarttuu härkää sarvista, niin kuin jenkkeliäiset yleensä tekee, niin hän tykkää siitä, että todetaan, että okei, taas meni vähän överiksi, sorry guys, pyyhitään pöytä, laitetaan veronmaksajat maksamaan ja aloitetaan uudestaan. Joten joku sellainen pieni asuntomarkkinaposahdus sieltä varmaan tulee. Voi olla paikallisesti tai vähän laajemmin. Sitten muutama nouseen koron uhri. Pörssiyhtiöt on tosiaan 5. niin sanottuja zombiyhtiöitä, siis pörssiyhtiöistä. Ja sitten siihen tulee jonkunlainen pieni lamankupru, stagflaation tynkä. Mutta sitten se niin kuin pöytään siivottu. Tässä tehdään dokkareita ja taas syytetään niin kuin liituraitoja ja kaikki yrittää selvittää asioita keskenään ja hirveä hullabaloa ja kukaan ei joudu vastuuseen ja näin, mutta siis joka tapauksessa se ongelma on pieni, koska tämä on keskarikriisi ja keskuspankki kuitenkin tarttuu tähän. Hei, mä innostuin tästä leffatulossa, tästä kriisistä. Joo. Onko meillä mitään chanssia päästä minkä näköiseen sivuosaan? Tämmöiset Itämaan viisaat tietäjät, jotka osas ennustaa tätä, mutta kukaan ei kuunnellut heitä. No meidän täytyy tekstittää tämä englanniksi tämä jakso, niin ehkä me sitten päästään. Rillithän on muutenkin ajankohtaiset. Tässä on yksi elokuva, missä nämä lentäjälasithan on aika lailla keskiössä, tekee ensi-iltaa viikon kuluttua torstaina. Joo, Top Gun 2.0, jos on tulossa. Niin. Sepä se, Top Gun Maverick, yes. Joo, eli jenkit, siis koska niillä on toimintakykyä, päätöskykyä ja näin, ja niillä on aika pragmaattista porukkaa. Varsinkin ja sulla on kova luotto heihin, että he hoitaa tämän. Mulla on kova luotto siihen, että he hoitaa. Nehän on vähän jälkijunassa ja siellä tulee vähän ruumiita, mutta siis ne nyt on kuitenkin ihan yksiselitteisesti sanoa, että okei, inflaation ongelma, nyt me kiristetään rahapolitiikkaa. Sorry guys, tässä tulee vähän ruumiita, mutta siis se sattuu vaan, se on vähän niin kuin vetää laastari, että se sattuu hetkeä ja sitten se on ohi. Siis don't worry about it. Ne tarttuu tähän. Eurooppa sen sijaan. Eurooppa, eli se, missä me ollaan tällä hetkellä. Niin, tämä euroalue. Okei. Niin, siellä ei kyllä Lagardella ole ihan nyt niin kuin se itselläkään selvää, että mitä tässä pitäisi tehdä. Mun mielestä nostetaan se nyt tähän näin, niin saadaan sekin historian kirjoihin. Lagardehan on itse asiassa sanonut, että he vielä venaa vähän koronnostojen kanssa ja määrällisen elvytysohjelman, sittenkin tämän määrällisen elvytysohjelman lopettamisessa, että me ollaan vähän niin kuin kahden vaiheella, koska euroalueen talous on niin kuralla. Miten se liittyy tähän? Miten se liittyy keskuspankkien rooliin euroalueen talous millään tavalla? En tiedä. Että heidän mandaatti on huolehtia ihan muista asioista kuin euroalueen taloudesta. Juuri näin, mutta tässä on vähän niin kuin tavallaan Mario Draghin ajoilta annettu paholaiselle se pikkurille ja se on vienyt sitten koko käden. Ja meillä on, koska meillä on valuutta-alue, joka ei pysy oikein pystyssä millään muulla kuin, että keskuspankki häärää siellä, täällä ja tuolla, ettei synny eri eurovaltioiden kesken liian suuret korkoerot, niin se on niin kuin, ensinnäkin vienyt siihen, että torjuttiin tämä Kreikan kriisi, että se ei räjähtänyt silmille, eli keskuspankki EKP osti Kreikan lappua vai kuinka helvetisti kaksin käsin, vaikka se on ihan konkurssikypsää kamaa, ja ajoi sen Kreikan korkotason alas niin, että se ei mennyt konkkaan. Ihan vaan sillä, että se vaan niin kuin jumalauta, me kirjoitetaan vaikka 100 000 miljardia meidän tilille, ja sitten me ostetaan Kreikka 15-kertaisesti, että niin kuin älkää yrittäkö, älkää spekuloita meitä vastaan, me tehdään mitä tarvitaan. Ja siitä we will do whatever it takes lauseesta lähtien, niin sitten on niin kuin vähän tämä EKPn tekeminen mennyt vähän all in ja päätynyt tällaisen fiskaalisen dominanssin tilaan. Eli finanssipolitiikkahan määrittää sen, että miten paljon alijäämää niin kuin sallitaan, vähän nyt näin kärjistään. Eli periaatteessa finanssipolitiikka pitäisi tähdätä siihen, että budjettivaje on 0, tai mieluummin ylijäämäinen. Niin, positiivinen kyllä, joo. Joo, mutta siis sitä nyt on ehkä turha enää tässä maailmassa toivoa näkevänsä lähivuosina. Sitä ei tule tapahtua missään muussa maassa kuin jossain Norjassa. Että. Niin, no ehkä siellä joo. Ja varsinkin kun tämä
finanssipolitiikka on nyt sitten kaikesta päätellen ohjaa keskuspankin tekemistä. Eli puhutaan tästä fiskaalisesta dominanssista. Eli keskuspankki Euroopassa ei enää keskity pelkästään siihen, mihin keskuspankin rooli on niin kuin rajattu, vaan se juoksee tällaisena pienenä chihuahuana eurooppalaisten poliitikoiden pannassa. Ja se on vähän huono juttu. Joten Euroopan keskuspankki tulee antaa inflaation juosta. Eli niille ei munaa nostaa nyt korkoja tällä hetkellä, kun se pitäisi oikeasti tehdä, jotta saataisiin sitä inflaatiota taltutettua. Ei. Ja ne ei todennäköisesti ihan muista, että minkälainen ongelma inflaatio tai varsinkin stagflaatio, eli inflaatio ja laskeva ja pysähtyvä talousalue, niin miten paha juttu se on. Mutta sittenhän me kohta taas opitaan ja ihmetellään, että miten tässä näin kävi. Ja se porkkana sille, että miksi keskuspankki päätyy tähän, niin on paitsi se, että se on fiskaalin dominanssin alainen jatke, niin se hoitaa nämä ylivelkaiset euromaat kuntoon. Kato, kun inflaatio juoksee, sanotaan sillä 6% tahdilla, niin se tarkoittaa sitä, että 5 vuodessa 1/4 lainojen nimellisarvosta on pois. Mutta eihän se sitten ole mikään Euroopan keskuspankki, kun se on Etelä-Euroopan inflaatiopankki. Joo. Eihän se aja meidän asiaa. Ei missään tapauksessa. Se ajaa euroalueen asiaa omasta mielestään, mutta siis käytännössä se niin kuin tekee eurooppalaiset vuoden 2008 subprime-kriisit. Eli vastuuttomasta finanssipolitiikasta kukaan ei joudu vastuuseen, vaan keskuspankki hoitaa nämä niin kuin taloudet kuntoon sallimalla inflaation laukkaamisen, joka siis käytännössä tarkoittaa sitä, että se syö nykyisten ylivelkaantuneiden maiden lainat pois. Eikö ole aika kätevää? Mutta tämähän nyt tarkoittaa sitä, että euroalueella korot, keskuspankin määräämät korot, ne pysyy matalana. Joo. Markkinakorot voi olla mitä tahansa, koska markkinat ei välttämättä usko tähän keskuspankkiin, ja siellä voi tulla tätä epäluottamusta. Ne voi heilua siinä jossakin inflaation ja tämän keskuspankkikoron välimaastossa. Kyllä. Mutta tässä tilanteessa, niin mitä me saadaan riesaksemme? Me saadaan nyt sitten niin kuin pitkäaikainen inflaatio tänne Suomeenkin. No me saadaan pahimmassa tapauksessa holtittomasti kiihtyvä inflaatio aikaiseksi Suomeen ja euroalueelle. Ja tästähän on niin kuin 70-luvulta niin kuin esimerkkejä Jenkkilässä, missä niin kuin tässä mulla on yksi lainaus itse asiassa, niin 70-luvulta puhutaan niin kuin jenkkimarkkinoiden inflaatiosta, niin tässä on sellainen quote kuin, että inflation fluctuated a bit after a brief recession in 1970. Vähän niin kuin se koronajuttu. But then surged to great heights, first in 74-75, jolloin inflaatio oli, kuuntele, tämä on niin kuin kova juttu, 5,5%. Okei. Okay. Joo. And then at the end of the 1970s, 14,4%. Ouch. Joo, ja sitten sinne tuli tällainen kaveri keskuspankkiin kuin Paul Volcker, joka 79, joka totesi, että sorry guys, tämä inflaatio laitetaan nyt kuriin, ja se nosti korot 20%, mikä siis hoiti tämän inflaation siellä Jenkkilässä. It has never exceeded 4% on an annual basis again. Tämä teksti on joskus 2 vuoden takaa, joten tämähän on jo vanhentunut, koska nythän se inflaatio on tuplat. No tuplat siitä, mitä tämä oppikirjoissa käytetty inflaatiokriisi 70-luvulta, niin kuin mikä se keissi oli silloin. No mistä me löydetään tämmöinen Paul Volckerin poika tai Paul Volckerin klooni tai ketä vaan nyt tekemään nämä samat kovat toimenpiteet? No en mä tiedä, siis sitten Lagarden seuraava se joka tulee Lagarden jälkeen, niin ehkä tekee asioille jotain. Mutta Lagarde on ranskalainen, eikö niin? On. Ja hei, Ranskalla on omat
pikkurillit ja vähän enemmänkin siellä tässä sopassa mukana. Totta kai. Ranskalaiset pankithan yksi suurimpia lainottajia näille Italian ja Kreikan valtioille. No itse asiassa Saksa, mutta suhteellisesti sitten, jos niinku katsoo sitä, niin... Mä en itse niinku näkisi sitä sillä tavalla olennaisena, että mistä hän tulee, koska hän on niinku tällainen maailman nainen, joka on pyörinyt IMFn pääjohtajan pakeilla ja nyt sitten EKP:hen hoitamassa asioita. Ja joka tapauksessa tämä on niinku vähän, näin tässä tulee käymään. Ja mopo lähtee siis, tämä inflaatio lähtee kiihtymään ja lähtee käsistä syystä, että tekemättömät rakenteelliset muutokset euroalueella, koska fiskaalinen dominanssi, niin poliitikot on oppinut se, että hei, EKP hoitaa. Että aina kun euroalueella on tullut joku hemmetin kriisi, joku ärsyttävä ärsyke, joka saa niin kuin poliitikoiden niin kuin suosion potentiaalisesti laskemaan, niin EKP hoitaa. Otetaan Kreikka-kriisi, otetaan finanssikriisi, otetaan mikä tahansa kriisi euroalueella, niin EKP hoitaa. Tai vaihtoehtoisesti pyydetään komissioon tekemään joku elvytyspaketti tai joku muu rahasto, jolla tavalla häivytetään se, että siellä kotimaassa pitäisi tehdä yhtään mitään. Juuri näin, ettei vaan tarvitsisi niin kuin, miettiä sellaista tasapainoista budjettia seuraavalle vuodelle. Sitten mopo lähtee käsistä paitsi rakenteellisten muutosten tekemättömyydestä, niin liian löysästä rahapolitiikasta, eli tässä niin kuin ihan tarkoituksella annetaan vähän siimaa sille inflaatiolle, että se tosiaan syö näiden valtioiden lainat pois, mutta siitähän seuraa myöskin se, että kun varsinkin jenkkilät nyt lähtee niin kuin taistelemaan tätä inflaatiota vastaan, niin suhteessa vaan jo pelkästään jenkkilään, niin euro heikkenee. Ja sitten ajattelin, että no sehän on periaatteessa hyvä niin kuin pitkällä tähtäimellä, koska se tarkoittaa sitä, että eurooppalainen tuotanto niin kuin halpenee ulkomaalaisten silmissä. Onko täällä mitään tuotantoa enää jäljellä? No se on hyvä kysymys, mutta sen lisäksi Eurooppa valitettavasti tuo aivan helvetisti kaiken näköistä kivaa maailmalta, muun muassa öljyä. Energiaa, joo. Joo. Ja näin ollen niin me tullaan siis tuomaan sitä inflaatiota tänne myös, koska kaikki tavarat, mitä me tuodaan, niin niiden hinta menee inflaation tahdissa ylös, tai euron heikkenemisen tahdissa ylös. Niin, että tästä eurosta tulee tämmöinen banaanivaluutta, mikä vaan heikkenee. No oikeasti, onko tässä euroalla tehty yhtään mitään oikein viime aikoina? Ja nyt sitten, kun tässä tämä näyttää vahvasti nyt siltä, että tässä tosiaan heitetään tällaista täydellistä niin kuin moraldin hazardin niin kuin piiriin tämä keskuspankin, tämä mikä pitäisi olla tämä niin kuin, myrskyävän meren laakea paasi, niin herregud, niin sehän niin kuin haistattaa tälle hommalle pitkät ja kallistuvan tuonnin rakenteellisten muutosten tekemättömyydestä, liian löysästä rahapolitiikasta ja heikkenevästä eurosta johtuen, niin inflaatio tulee nousemaan siihen 10-15%. Varovaisesti arvioituna. Se on aika huono juttu se, koska se tarkoittaa sitä, että kun sä sun 10 000 palkkaa, minkä sä saat ylös vuodessa, niin yhdessä vuodessa siitä lähtee 15% ostovoimaa. Joo. Pitäisi vielä saada se 10 000 palkkaa. Ja, no niin, mutta siis nyt pyöristetään vähän. No. Mutta joka tapauksessa se on iso summa. Kyllä. Eli sun ostovoimasta lähtee ton verran fyrkkaa ja sitten niin kun välttämättömien hyödykkeiden arvot nousee sen 30% ja ai niin ne asunnot, joo, asunnonhoitokunnut, nekin nousee sen 15-30%, joten tässä on tässä tällainen niin kuin täydellinen pihtiliike menossa niin kuin meille palkansaajille. Mulla tulee ekana mieleen. Se, että tästä päästäisiin nätisti ulos, tarvitsisi niitä investointeja, tarvitsisi semmoista stabiilia yhteiskuntaa, niin kuka tekee tässä ympäristössä niitä investointeja, millaista tuottavuutta haetaan, millaista niin kuin kasvua haetaan, mikä on kuitenkin se niin kuin moottori tämmöiselle jutulle. Että tästä tulee todella sekava alue tästä Euroopasta, koska että jos ei sitä inflaatiota taklata nyt, kun se olisi vielä taklattavissa kovilla menetelmillä, sitten kun se on
vielä korkeammalla siellä, niin tarvitaan vielä kovemmat menetelmät, jotta oikeasti saadaan se taklattua. Jos ei nyt ole munaa, niin mistä se muna kaivetaan sitten niin kuin vuoden parin päästä tehdä niitä juttuja? No se on sitten vasta kun on pakko edessä, että kun tämä on jo ehtinyt kriisiytyä ja kansan syvät rivit on kärsii tarpeeksi niin, että politiikalla alkaa palli tutisemaan, niin siinä vaiheessa viimeistään ja valitettavasti vasta. Niin, mutta mikä se chain of command tässä on, jos nytten Lagarden palli ei tutise tällä hetkellä? Tutiseeko hänen palli 2 vuoden päästä? Onko ne poliitikot sanomassa, että Lagarde, sä lähdet pois tästä tai me pistää niin kuin uusi tyyppi siihen nostamaan ne korot sinne tappiin, jos et sä pysty sitä tekemään? No siinähän käy just niin, että niin kuin poliitikot, jotka on hyödyntänyt ja pitänyt Lagardea tällaisessa niin kuin chihuahua-maisessa tällaisessa timanttiketjuisessa niin kuin pannassa ja näin, ja kiittänyt siitä, kun hän on hoitanut asiat niin, ja sinänsä myöskin Mario Draghi on hoitanut asiat niin, että poliitikot ei ole tarvinnut ottaa niin kuin kotimaassa tehdä mitään järkeviä asioita, populistisesti ei suosittuja juttuja, niin sitten kun tämä paska lentää tuulettimeen, niin poliitikoilta tulee sanoa, että mitäs menit tekemään, tämähän on vastuutonta susta, ja ne iskee sen koko syyn hänen niskoihin, vaihtaa hänet joksikin muuksi, ja sitten sinne tulee joku tyyppi, joka tietää esimerkiksi siinä, ja niin tekee ne päätökset, mitä on pakko tehdä. Eli siitä seuraa, ja se tulee siis sitä kautta, että äänestäjät kertoo poliitikoille, että nyt tämä riittää, että tämä ei niinku käy enää. Ja sitten poliitikot toteavat, että okei, nyt mun pitää olla tätä mieltä. Ja sitten ne alkaa kovaa juhlapuheessaan puhua vahvasti sen eteen, että niin, että talous pitää saada kuriin ja tavallisille ihmisille jotka on ryövätty varallisuutta, niin se pitää saada heille takaisin, kun se on niin kuin haihtunut tuhkana tuolla inflaation kautta. Tuohan kuulostaa sitä, että siellä pitää heilutella punaisia viirejä tuolla barrikaadella, jotta Itse asiassa se pitäisi tehdä nyt, koska tällä hetkellä euroalueen taloutta johdetaan keskuspankin Norsunluun-tornista. Sieltä Frankfurtista. Et me ollaan jo siinä. Siis euroalueen talous ei ole koskaan ollut näin keskusjohteinen tai keskusjohto riippuvainen kuin se on tällä hetkellä. Ja tästä koko niin kuin sopasta ei päästä ulos kuin matokuurilla. Eli siis tarpeeksi korkeat korot, että se loppuu se inflaation laukkaaminen, tällainen niin kuin Kreikan kriisistä opittu euroalueen laajuinen matokuuri. Eli kaikki nämä tällaiset, tiedätkö, ylimääräiset edut, saavutetut edut, mistä ei voi luopua, niin trust me. Niin kortit kerätään pois ja ne jaetaan uudelleen ja sulle voi tulla vähän niin kuin huonompi viuhka. Kortit kerätään pois, 2/3 laitetaan silppuriin ja sitten jaetaan se 1/3 takaisin ihan siihen kriittisimpään niin kuin segmenttiin, jos sitäkään. Niin. Sellainen ajatusleikki, että jos osakemarkkinat nyt rysähtäisi ihan kellariin tämän kriisin seurauksena, niin mitä meillä on tästä noususta jäänyt käteen, tästä subprimin ja tämän keskarikuplan välisestä noususta, niin meillä ei jäänyt käteen mitään muuta kuin helvetisti velkaa. Näin se on. Niin, että periaatteessa tämä kaikki saatiin vaan niin kuin valtioiden taseet, keskuspankin taseet, varmaan yritysten taseetkin, vaan täyteen velkaa ja mitään konkreettista tästä ei nyt oikeasti niin kuin kohta jää jäljelle, jos ei tätä nyt jotenkin siivosti hoideta tätä kriisiä ja päästä eteenpäin. Ja sinänsä se velkakin tosiaan haihtuu tuhkana tuuleen ja siis tämä, niin kuin tästä jo aistii, niin minkä arvoinen valuutta voi olla sellaisella alueella, missä sitä rahaa on tungettu niin kuin yltäkylläisesti ikkunoista ovista joka suuntaan ja sillä ei ole mitään hintaa. Ja sitä annetaan vielä inflaationkin syödä loput, niin siis tämä on niin kuin banaanivaluutta tämä euro kohta. Niin, ja siis tästä johtuen nimenomaisesti me joudutaan tähän inflaatiokierteeseen, josta ei niin kuin päästä ulos muulla kuin sillä, että se joku painaa sen niin kuin stop-nappulan siitä C-kasettisoittimesta, että se musiikki loppuu. No pitäisikö tässä C-kasettisoittimesta nyt
pistää niin kuin kenkää perseeseen tuolle Italialle ja Kreikalle heittäneen euros nyt ulos ja hoitaa pienemmällä porukalla tämä loppusiivous, että ne saa nyt oikeasti kipristellä siellä, koska nyt olisi niiden isojen päätösten aika. Joo, mutta ei tämä liity heihin oikeastaan millään tavalla. Kato, hei, liittyy sillä tavalla, että tässä EKP-sisällä näitä heikkoja maita on paketoitu tähän euroon mukaan. Ja sen takia ne korot on ihan pakko pitää täällä pohjamudissa, kun niitä korkoja ei voi päästää nousemaan, koska ne on pulassa. Niitä on pitänyt ostaa niitä lappuja hikihatus sinne. Et se on ollut EKPn tapa yrittää tekohengittää näitä maita, mutta se tekohengitys jossain vaiheessa se on niinku pakko repiä se on pakko irti. Koska se finanssipolitiikka on ollut, siis se on ollut näin, finanssipolitiikka on ollut kansallista, eli se niin kuin vähän niin kuin näin, sulla on kotitalous, sulla on perhe, skidit, ja sä päätät, mihin kaikkeen te laitatte rahaa, ja mä maksan sen rahan sulle. Se on se tilanne, mikä on ollut Euroopan alueella tällä hetkellä, joidenkin maiden osalta. Sulla on se sun elämä, sun jutut, näin. Sä käytät sitä rahaa ihan siihen tasan tarkkaan, mitä sua huvittaa. Ostat vähän makempaa autoa, niin kuin Italiassa, ja velkaannut aika paljon, siis ainakin paperille, mutta mä maksan sen sulle. Ja sä päätät, ja mä maksan. Ja sitten mä sanon, että että tää ei ole kivaa. Ja nyt sä velkaannut liikaa. Et sun täytyy laittaa sun kuukausisykli niin kuin, balanssiin. Mut en mä halua kuunnella sun juttuja. Etkö? Okei, no pitäisikö sun pakottaa mut tekemään näin sitten? No eihän mä voi. Ota tässä rahaa. No kiitos. Otetaan. Ole hyvä. Mutta nyt oikeasti, nyt on ihan vihoviimeinen. Mä oon sanonut tämän 278 kertaa sulle. Hei, nyt tää on ihan viimeinen kädellä. Mä saan just rahaa. Sun on pakko tehdä asioille jotain. Sä et voi elää tuolla tavalla. Hei, tukehdu kampaviineriis. Niin kuin ei onnistu. Näin. Ja tässä päästään sitten aasinsiltana takaisin siihen, että olisiko Suomen pitänyt silloin vuosi sitten, kun me puhuttiin tästä, ottaa se 100 miljardia euroa lainaa, 50-vuotista lainaa kiinteällä prosentin korolla, oisko? Joku sanoi, että no hei, helppohan tässä niin kuin jälkiviisastella, mutta huom. Se on nauhalla. Se on nauhalla. Että vaikka niin kuin jotkut tällaiset supertietäjät on ehkä sitä mieltä, että meillä on vähän viihteellistä tämä meidän ulosanti, niin totta kai meillä on viihteellistä. Se on nauhalla. Kuka jaksaa niin kuin kuunnella jotain harmaata setiä, jotka jauhaa pelkkää niin kuin byrokratiaa? Meillä on toi nauhalla. Niin, Itävalta otti 100-vuotista ihan helvetin halvalla hintaa. Se on vissiin puolittunut se velan nykyarvo tällä hetkellä jo siitä. Niin. Tämä nysvääminen kostautuu, ja varsinkin kostautuu Suomelle, vaikka mennään NATOon, niin mikä ei sinänsä liity tähän, mutta näin. Okei, mutta euroalue ei hyvältä näytä. Otetaan vielä sen loppupohdinta nyt tähän. Joo, mutta ennen kuin mennään loppupohdintaan, niin tällainen, vähän niin kuin yritetään keksiä jostain jotain niin kuin tällaista kivaa, niin todettakoon, että Siperia opettaa tässäkin asiassa, ja tämä vastuuton tekeminen tulee tiensä päähän, ja me joudutaan tarttua härkää sarvista, ja silloin mitä tapahtuu on se, että riski aletaan hinnoittelemaan taas oikein, eli riskillisemmät sijoituskohteet ja lainoituskohteet, niillä pitää olla korkeampi tuotto-odotus, ja vähemmän riskiset... Ja aika-arvokin. Ja aika-arvo, ja vähemmän riskiset, niillä tarvitsee olla vähän vähempi tuotto-odotus, ja investointien ja tuottavuuden parantamisen kautta rakennetaan tämä uusi tuleminen. Se on niin kuin tuottavuus on kaiken talouskasvun ydintä, eli meidän pitää oppia alkaa tekemään asioita sillä tavalla, että me kulutetaan vähemmän kaikkea ja saadaan kuitenkin samaa aikaiseksi. Ja tähän sitten vielä vasta oppimani juttu on se, että tässä pitää sitten samassa yhteydessä sitten laittaa hinta kaikelle sille haitalle, mitä talous ja talouskasvu tuo mukanaan, eli ettei ole tällaista freeride-ongelmaa, että talouskasvu rokkaa ja sitten samalla niin kuin, tukehdutaan itseemme, koska hiilidioksidipäästöt ja muut. Mutta
Ja tässä niin kuin itse asiassa tässäkin asiassa veturina tulee toimimaan huomattavasti paremmassa hapessa oleva Yhdysvallat. Like it or not, mutta kun me ollaan vähän sellaisia strutseja, että tungetaan se pää sinne hiekkaan ja toivotaan, että se kaikki paha menee ohi, kun taas jenkkilät on sellaiset, että oho, tulipahan nyt taas sössittyy oikein kunnolla, no ei siinä mitään, pyyhitään pöytä puhtaaksi nyt, niin heti huomenna me voidaan aloittaa puhtaalta pöydältä. Eurooppalaiset päättää vähän, että ei me haluta nähdä totuutta silmiä, ja sitten me kärvistellään se sama seuraava 10 vuotta sen koko paskalajan kanssa, koska me ei olla siivottu sitä mihinkään. Niin joka tapauksessa tässä yhteydessä Eurooppa todennäköisesti ajatuu sellaiseen totaaliseen niin kuin seinään, että tässä on pakko siivota tämä tekeminen, ja joltain osin varmaan joku maa lähtee, mutta se mitä eurosta ja euroalueesta jää jäljelle, niin se todennäköisesti ottaa ryhtiliikkeen ja saadaan Naton suojissa talouskasvu uusiin lukemiin ja eittämättä Jenkkilän menestyksen avittamana. Se oli pitkään toi keskuspankkirit oli vähän tämmöisessä sivuroolissa, että niiden tehtävä oli vaan nyt katsoa, että paljon sitä valuuttaa on siellä kierrossa, tehdä pieniä päätöksiä ehkä siihen liittyen, että inflaatio pysyy jollain rangeissa ja ei oikeastaan tärkeintä oli vaan pitää niitä kokouksia ja syödä niitä kampaviinereitä. No, koska tämä tehtävä ei ollut kovin kummonen, niin sinnehän valittiin kaiken näköistä niin kuin leftover-poliitikkoa ja yritysmaailman dropoutteja. Siis sillä tavalla, että no, se on just sen näköinen kokoelma kavereita, mitä voi olettaakin. Ja sitten kun tiedät, osaamista ei ole ja ei oikein tietoa, että mikä meidän mandaatti eikä kuka oikein valvo, niin sen jälkeen ne huomasi, että hetkinen tässä näppäimissä on tuommoinen nappula. Sitä painamalla sitä tasetta voi paisuttaa. Ja sitten nämä poliitikot muissa maissa vähän niin kuin taputtaa, että joo, hyvä homma, että te teette näitä juttuja, mitä meidän ei tarvitse tehdä tässä. Sitten että vähän siinä haipissa he innostu, ja nyt me ollaan niin kuin tässä tilanteessa. Joo. Niin nyt oikeasti pitäisi palauttaa jonkunnäköinen kurin palautus, että kuka heitä valvoo, Kyllä. Kuka heidät valitsee. Että sinne pitäisi ottaa niitä penaalin terävimpiä kyniä, eikä niitä niin kuin torspoiketa siellä tällä hetkellä on. Kyllä. Et lähdetään nyt siitä, että se olisi niin kuin ensimmäinen juttu, mitä tässä tehtäisiin. No sitten tästä ehkä loppupohdintana, niin osakemarkkinat, niin kuin ei täällä oikeastaan ollut tässä nollakorkoympäristössä niitä muita vaihtoehtoja sille rahalle, niin se meni sitten sinne. Se meni sitten sinne ja me tiedetään nyt se seuraukset. Mutta sen kuplan ei aiheuttanut osakemarkkinat, vaan keskuspankkirit, joka boostasi sitä osakemarkkinat. Osakemarkkina oli oikeastaan vaan se seuraus tästä koko hommasta. Kyllä. Samalla tavalla nyt ei voida syyttää kryptoja siitä, että nyt on niin kuin kryptoissa tapahtunut vielä jyrkempiä pomppuja ylös ja alas. Niin ei hekään ole siinä, se on vaan se seuraus. Et sitä likviditeettistä vaan valuu joka puolelle sen jälkeen, kun keskuspankkirit oli tössinyt. Joo, ja itse asiassa kryptoskenessä niin ollaan oltu siis aika vahvastikin kriittisiä tälle keskuspankin tekemiselle koko ajan, ja tavallaan niin kuin nähty, että ainakin se polku ei johda mihinkään. Niin, että se polku ei johda mihinkään, ja että se tavallaan se ajatus, että hei, luodaan joukkoistettu maan rajoista riippumaton oma valuutta, johon kukaan ei pääse sössimään, niin että se olisi niin kuin hyvä idea. Ja siis sekin on periaatteessa lieveilmiö tästä keskarikuplan synnyttämisestä. Sitten joku sanoo, että korona aiheutetaan kupla. No korona ei aiheuttanut tätä kuplaa, mutta korona voi olla, että sekin toimii semmoisena kiihdyttimenä, joka aikaisti tämän kuplan huipun saavuttamista ja myös ehkä posahtamista ja oli vähän boostamassa myös näitä julkisen vallan toimenpiteitä, eli pakettien kokoja ja kaikkea, mitä tässä likviditeettiä tässä tilanteessa tehtiin, mutta se oli vaan oikeastaan seuraus jo siitä aloitetusta keskuspankkipolitiikasta. Niin, niin kuin mitä suurimmassa määrin. Kun keskuspankilla oli se diali siinä, että miten paljon määrällistä elvytystä laitetaan, niin kun siinä on se, niin kuin, että vähän enemmän, paljon, tosi paljon, niin sitten väännettiin siinä koronakriisin
kynnyksellä, niin sitten laitetaan niin kuin, että all in, että pääkalloasemaan se vipu, ja siihen sitten kylkeen vielä niin kuin, paikallisten valtioiden koronatukipaketit, jotka siis myös omalta osaltaan kaatoi rahaa talouteen. Siis Jenkkilässä 5 000 miljardin edestä ja siihen 5 plus 3 000 miljardin edestä, eli kaiken kaikkiaan 8 000 miljardia koronatukipakettia, ja keskuspankin tase oli siis siinä 8 000 miljardin tuntumassa, niin hei, what can you expect, mutta niin kuin nykyinen IMFn puheenjohtaja Kristalina Georgieva on todennut, että mitä me oikeasti niin kuin kuviteltiin, että ensin niin kuin keskuspankin elvytys, sitten koronakriisi, lisää elvytystä, elvytysnappi kaakkoon ja sitten siihen vielä kansalliset tukipaketit päälle, jotka sinänsä oli ihan perusteltuja, mutta tässä tilanteessa niin veti sen kuplan sitten ihan sinne hurlumheiöveriksi. Mä sanoin, että jos tässä jotain opittiin, niin kaiken näköiset tämmöiset elvytyspaketit, mitä tässä on harrastettu, on Kreikka-paketti, 1, 2, numero 100 asti. Nämä viimeiset elvytyspaketit tämän koronan aikana, niin nämä on oikeasti semmoisia laastaria vaan jonkun märkivän syylän päälle. Että itse asiassa, siis mä oon samaa mieltä sun kanssa, paitsi sen Kreikan osalta, koska Kreikassa tehtiin niitä rakenteellisia muutoksia. Ne laitettiin pakon edessä, pakotettiin Kreikka, että nyt te syötte tällaista myrkkypilleriä. Muutokset oli jees, mutta nämä rahastot, mitä niitä tehtiin ja miten ne tehtiin ja säännöt ja kaikki, niin kun niitä ei oikeasti voitu pistää niitä pankkeja kärsimään, jotka oli sitä Kreikkaa lainottanut, vaan että ne tehtiin näitä julkisen vallan paketteja, mihin Suomikin omilla erikoissäännöillä piti puikkaa sisään, että se saatiin täällä jotenkin sisäpoliittisesti tehtyä. Mutta edelleen se iso ero Kreikan ja muun euroalueen kanssa välillä on se, että Kreikassa myöskin muutettiin kaiken näköisiä saavutettuja etuja. Pikkusen. Ei kovalla kädellä. Se on kyllä ollut sellainen matokuuri, että oksat pois. Euroalueella sen sijaan ei siis senkään vertaa. Että täällä ollaan vaan niinku todettu, että elvytyspaketti, määrällistä elvytystä, negatiiviset korot, antaa palaa. Mutta pakko sanoa vielä sitten, että jotenkin tuntuu, että tämä politiikka, niin se on niin kuin jollain tavalla peruuttamattomasti rikki tälle euroalueelle. Sekä tämä finanssipolitiikka että keskuspankkipolitiikka. Et jos nyt mietitään sitä, että tätä ajanjaksoa subprimeista tähän ajan hetkeen, niin on tämä kyllä aikamoista kyntämistä ollut. Onhan se, ja Suomi teki vasta vähän aikaa sitten BKT all time high. Tässä on venty sivuttaissuunnassa niin kuin viimeiset, mitä vuotta ne... Joku 10 vuotta tai jotain sellaista. Eli siis hävitty vuosikymmen, ihan niin kuin Japanissa, kun verrokkimaissa on ollut ihan merkittävääkin kasvua. Siis, politiikka on mitä on, se on huonosti toimiva systeemi, mutta parempaakaan ei ole. Ja tässä niin kuin yhä polarisoituvassa maailmassa, niin tämä on äärimmäisen hankalaa, mutta kyllä Siperia opettaa, kun tullaan tiemme päähän ja kun ei ole maata jalkoja alla tai seinä edessä tai mitä ikinä, niin kyllähän siinä niin sit joutuu tarttua härkää sarvista. No pitäisi joutua, mutta voi olla, että näitä muutoksia ei saada ikinä tehtyä. Pitää asennoitua myös sillä tavalla, että jokainen pitää huolta omistaan. Suomi pitää huolta omistaan suhteessa Eurooppaan, sinä pidät huolta omista suhteessa Suomeen. Suhteessa Suomeen ja niin poispäin. Että tässä ei nyt kannata miettiä sillä tavalla, että nyt tehdään jotakin, me otetaan omistamme Italialle ja Italia maksaa sen jossain vaiheessa takaisin tai homma pysyy jollain tavalla, vaan nyt ollaan menossa vähän niin kuin poteroihin tässä. Että oikeasti tässä pitää, niin kuin, että ei ole semmoista systeemiä, mikä korjaisi näitä asioita, vaan tässä oikeasti jokaisen pitää huoli omistaan. Kyllä, ja vaikka pörssit nyt reguloisi 40%, niin on niin kuin pakko ymmärtää, että ennemmin tai myöhemmin it's gonna get worse before it gets better. Ja tavallaan mä oon hyvinkin kriittinen Jenkkilään niin kuin monen asian suhteen, mutta
mä tykkään siitä pragmaattisuudesta, mitä siellä harjoitellaan niin kuin yhteiskunnallisella tasolla, että todetaan, että hommat on nyt oikeasti tosi kuralla. Nyt siivotaan pöytä, päitä rullaa ja sattuu jossain ja jengi ottaa pataan ja sitten se pöytä on siivottu. Ja sitten voidaan niin kuin lähteä rakentamaan uudestaan niin kuin uutta peliä niin sanotusti pukkaa ja niin kuin ihan niin kuin siis hyvältä tasolta, kun se kerran on siivottu. Et mun luonteeseen ei ole koskaan uponnut tämä päätöksille nysvääminen, se niin kuin totuuksien kieltäminen, ja se nyt ei ollut Sun Tzu, mutta joku Kung Fu tai Feng Shui tai mikä ikinä, joka totesi, että jotta sä voisit niin kuin tulla paremmaksi, sun täytyy tietää, mistä sä tulet tai missä sä edes olet. Ja se vaatii siis sen, että sä katut totuutta silmiin, ja musta tuntuu, että Euroopassa tällaista kykyä ei ole niin kuin ollut vähän aikaa, valitettavasti. Ja sitten näin. Mutta niin kuin sanottu, niin toivon mukaan tämä kuplan posahtaminen laittaa meidät ruotuun ja me saadaan niin kuin vaatimattomampi, mutta uusi alku ja hoidetaan se sitten myös niin kuin ilmastovastuullisesti kuntoon. Satsataan, niin kuin, tehdään niitä investointeja, jos ei muuta nyt sitten, niin tuottavuuden parantamiseksi ja niin kuin kaulitaan hihat ylös ja lähdetään hommiin. Niin aidosti puhtaalta pöydältä, kun lähdetään liikkeelle, se on helpompaa, mutta se pöytä pitää vaan nyt puhdistaa eka. Joo, ja tässähän nyt on vähän tällainen invite, että hei päättäjät, että mitäs jos me sittenkin puhdistettaisiin tämä homma niin kuin, omalla päätöksellä sen sijaan, että vasta sitten, kun on aivan pakko, koska se kuoppa on siinä vaiheessa huomattavasti syvempi. Että se olisi niin kuin siistimpää ja päästäisiin vähemmällä hampaiden nirskutuksella, jos me nyt siivottaisiin sitä tässä kohtaa, edes tässä kohtaa. Ja kuulijat, te olette nyt päässyt todistamaan tämmöistä historiallista hetkeä. Tämä kupla on nimetty keskarikupla. Jos te olette tuolla liikenteessä autoilemassa, joku näyttää teille siellä keskaria, niin te tiedätte, että hän on Rahapodi-kuulija. Hän on kanssa syvissä liemeissä tämän keskarikuplan jälkimainingeissa tässä kriisissä. Älkää hätääntykö. Se on vaan tämmöinen kansainvälinen käsimerkki, mitä Rahapodi-kuulijat voi tässä kuplan ja kriisinhoidon keskellä käyttää. Ja millä ne voi tunnistaa toisensa. Näin. Voitte kommentoida, ollaanko nyt pohjalla, tuleeko pomppuja, ollaanko me reaalimaailmassa pohjalla, ollaanko me kursseissa, missä me ollaan. Me haetaan nyt tätä lopullista suuntaa tässä. Joo, joukkoistetaan vastaus tähänkin asiaan. Niin. Laitatte palautetta #rahapodi, rahapodi@nuude.fi, kommentoitte tubeen, kirjekyyhkylä, whatever. Kaikki käy. Onko teidän mielestä tämä keskarikupla? Jatketaan ensi viikolla. Moi moi. Raha,